No niin, hyvää huomenta kaikille. Ja nyt se rupesi sitten nauhoittaa, kun äsken rupesi valittaa, että ei taas kortti toimi. Niin joo, tehdään niin kuin ei kun... Niin hyvää huomenta. Nyt mä oon, niin kuin sanoinkin jo, elokuvat on katsottu. Nää pitäisi palauttaa kirjastoon. Siellä sataa vettä. Ja mä en pikkurappua sinne nyt ota, kun mulla on tämmönen iso kirjekuori. Mulla on tämmönen iso kirjekuori, joka pitäisi palauttaa, viedä tonne postilaatikkoon. Ja se ei saa taittua ollenkaan. Se kirjekuori ei saa taittua, tai sen kirjekuoren sisältö ei saa taittua rikki. Niin sitä ei voi pikkurepussa ottaa, kun sitä ei voi taittaa. Jos sen voisi taittaa, niin se olisi asia erikseen pikkurepussa kuljettaa. Ja taittaa se sitten. Ja asiallisesti taittaa se ja viedä pikkurepussa. Mutta kun sitä ei saa taittaa, niin se pitää viedä sitä isommalla repulla. Ja kun siellä nyt sataa vettä. Ja mun isoon reppuun. Mulla isossa repussa. Siihen ei saa siihen repun päälle sitä. Vedotkaa se hetki. Sitä suojaa. Ai niin, ei mitään hätää. Ei mitään hätää. Joo. Siihen repun päälle. Repun päälle ei saa suojaa. Otetaan se tästä, ettei happane. Niin. Tarkoitin, että repun päälle ei saa mitään suojapussukkaa, joka on vesi. Se suojaa sitä kastumiselta, jos sataa. Niin siihen ei saa sitä vesisuojakangasta päälle, kun ei siihen tullut mukana. Mukana ei tullut sitä. Vesisuojakangasta sen mukana sitten ei tullut. Otetaan nää nyt helkattiin nää muovipullot tästä sitten, kun mulla on täällä yhdessä kassissa mun muovipullot täällä kassissa. Näin. Noin. Niin. Tarkoitin just sitä, että sitä ei saa. Siihen ei ole sitä suojapussukkaa. Niin sen takia sit on hankala. Sit on vähän niinku hankala. Tarkoitin, että siinä on se oma juttunsa kuljettaa sateessa, jos siellä pahasti sataa. Ja pieni muutos tuli, ei nyt muutosta, mutta tuli tommonen pieni juttu tälle päivälle. Pieni jeesaus on vielä tällekin päivälle. Ei ne jeesaukset on loppunut vielä. Jos joku ihmettelee, että onko mitään, niin se on yksi juttu. Ja kirjastoon mä olen kyllä menossa tänään. Menen kyllä kirjastoon. Se on ihan varma, että sinne menen. Mutta miten? Menenkö autolla, menenkö kävellen, niin se katsotaan sitten. Että jos siellä pahasti tulee vettä, niin sitten sinne ei kävellä, kun minä en reppua voi suojata. Tai voihan mä ottaa tommosen ison jätessäkin ja laittaa repun jätessäkkiin ja tehdä siihen reijät, että mä saan sen päälle ja sitten jätessäkki siihen päälle, että se jätessäkki estäisi repun kastumisen. Kun se meikäläisen synttärilahja reppu silloin pari vuotta sitten, oliko se nyt niin, musta, hyvä reppu, missä on taskuja. Se ei kestä olla sateessa, kun tietyt ei kestä, että ne on sateessa. Niihin on sen takia saatavilla se sadesuojakangas repun päälle. Kun mulla on yhdessä mun repussa, jos tarvitsee semmoisen ison matkarepun, minkä mä ostan semmoisen ison, niin siinä on siinä ylätaskussa, niin sieltä tulee sen repun suojapäällinen, joka laitetaan sen repun päälle, huputetaan se reppu suojaksi, että se ei kastu. Mutta nyt nykyinen isompi reppu ja mun pikkureput ei voi suojata sateesta, kun ei ole millä suojaa. Muovipussitkaan ei riitä semmoisen ison repun suojaamiseen. Näin se menee. Otetaan, ettei happane. Onpas tiukkaa kahvia tää musta kahvi. Tämmönen musta kahvi on aika tiukkaa kahvia. No kun pahtoaste on 9, niin onhan se silti silloin tiukka, jos se on jo 9. Suoratin kahvista, mä en oo tiedä, onko suoratin kahvi jo
onko se päässyt jo, onko sitä 9. Vitonen on ainakin. Onko se isoin se vitonen. Mutta kyllä se menee, mitä enemmän mennään tonne, mitä ylemmäksi mennään numeroissa, niin sitä tiukemmaksi toi maistuu toi kahvi. Se maistuu se tumma pahto ja se tiukka kahvi. Maku maistuu siinä. Meikäläisellä on 2 tämmöstä. Tää on pehmeälaatuinen, yhdellä kahvikupilla tai yhdellä pavulla tämmönen. Täällä on vielä yksi jäljellä. Tää on loistava kahvi. Tää pehmeä kahvi. Sit mä huomasin kaupasta, että on saatavilla tämmönen kolmella pavulla. Tää on medium roast, eiku kahdella pavulla medium roast, kahdella pavulla. Ja tää oli lightning roast yhdellä pavulla. Niin tää oli tää on pehmeä, tässä on pehmeä maku. Sitten tässä on tumma kahvin maku, kun on kahdella pavulla, niin tää on tummempi maku. Mutta taas tämä, kun se on yhdellä pavulla, niin pehmeämpi maku. Näin se menee. Mut joo, tästä se lähtee se aamu käyntiin. Tämä aamu pöräytetään tästä käyntiin ihan mukavissa merkeissä. Tästä vedet pois. Tästä se lähtee. Niin mun täytyy toi, mä vien ton kirjekuorenkin tänään postilaatikkoon. Saatana. Perkele, kun tätä vettä näin. Niin vien kirjekuoren tänään postiin, että se ei sitten jää että sitten se kirje ei jää sitten viemättä, kun se täytyy viedä. Niin se on hyvä nyt muistaa viedä kirje sitten tonne postilaatikkoon. Näin se menee. Kirje on hyvä viedä postilaatikkoon, niin se ei sitten jää viemättä. Mulla välähti tossa pari päivää sitten, mulla välähti, että hitto soikoon. Meinasin unohtaa kirjeen, niin mulla oikein välähti tossa, että hetkinen heijaa. Kirjekuori meinas unohtua, ja sit mä rupesin katsoa, tai se kirje unohtuu, niin mä katoin sitä. Mutta sit siinä oli onneksi siinä, että ei ihan vielä ollut kiirettä onneksi. Onneksi ihan kiirettä, mutta merkein. Kun mä en sitä heti lähtenyt palauttaan. Kun mä en yleensä palauta melkein, että saman tien vien kuin viita suhi palautu. Että jos tulee joku kirje, mikä pitää palauttaa postilaat tai pitää palauttaa, niin mä en sitä vie yleensä viita suhena saman tien. Vaan mä vien sitä aina myöhemmin joskus. Sitten kun muistaa vielä, se on aina siinä. Että mä en yleensä muista heti, kun mä en sitä heti vie, kun viita suhi, silloin kun se kirje on katsottu. Silloin kun mä oon sen kirjeen avannut ja katsonut, ja sit jos siinä on joku, että mä vien kirjeen vaan postilaatikkoon. Vähän niin kuin vien pengarin tiikerin postilaatikkoon. Niin, että mä laitan siihen nimmarit ja vien pengarin tiikerin postilaatikkoon. Niin mä en sitä vie saman tien kuin viita suhena, saman tien. Kun kirje on avattu, niin saman tien siitä nimmari ja niin kuin postilaatikolle niin, että niin kuin, hippulat vinkuu. Vaan sitten joskus myöhemmin, kauan sitten myöhemmin mä muistan, että ai niin se kirjekuori, ai niin se kirje ja se pengalin tiikeri. Sitten taas siinä menee monta viikkoa ennen kuin mä muistan taas sen viedä sitten sinne postilaatikkoon. Nyt mä vien hyvissä ajoin, ettei unohda sitten. Kun mulla joskus tulee se, että mä en sitten muista viedä, kun mä vien heti. Jos mä veisin heti, niin se ei tulisi sitä, että se unohtuisi viedä. Näin se menee. Mut joo, siellä rupes vähän tulee pikkusen tihuttaa. Katsotaan, että jos ei kauheasti tihuta, niin sellaista. Mutta joo, ei tässä nyt mitään sen kummempaa, niin mä hyrpin nää kahvit naamariin tästä ja lähden sitten kohta jossakin vaiheessa sudisteleen kirjaston suuntaan, että katsellaan, löytyykö sieltä jotain katseltavaa sitten. Ja millä kamerakalustolla mä pääsen sitten
ulkoiluttaan kameroita, kun jos vettä pahastikin tulee, niin pystytäänkö kameroita ulkoiluttaa. Näin se menee. Mutta katsotaan. On lempeä kahvi. Kahvina meillä oli sitten, jos moni ei tiedä mikä meidän kahvimerkki oli, tämän, mitä me juodaan lahjoituskahvia. Tätä me juomme. Ja sillä mennään. Mut joo. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille ja katsotaan sitten tästä, miten tästä edetään sitten, sitten tähän, niin kuin tähän päivään, tähän keskiviikkoon. Niin katsellaan. Oikein mukavaa keskiviikkoa aamua kaikille ja pillit pussiin, aamukahvit naamariin ja tämmöstä. Ja jos sattus, että mä kävisinkin, jos ei se kauheasti maksa, niin ostamassa siihen mustaan reppuun sen suojapussukan. Jos ei se kauheasti maksa, niin se on hyvä ostaa semmonen jostakin semmonen suojapussukka. Suojapussukkari. Tähän. Tähän isoon reppuun, tähän näin. Tähän isoon lahjoitusreppuun olisi hyvä hommata se suojapussukka, semmonen. Tähän retkireppuun semmonen päällinen tähän, että sit kun sen heittää tähän päälle, niin ei kastu kun sataa. Ei kastu kun sataa, niin ei sitä kastuta sitten, niin voi sitten, ei haittaa vaikka itse kastun, mutta jos ettei reppu kastu, niin voi sitten olla, niin täytyy katsoa sitten. Mut joo. Tämmöstä, jos löytyisi jostain. Mut joo, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Jos sä näkee.